Nesso on löytänyt kätkön. Mä pidän kissan minttua tommosessa pienessä astiassa, mutta Nesso on löytänyt. Se on viskonut sen säkin, missä sitä kissan minttua on, tuonne nurkkaan. Ja nyt se on ilmeisesti levittänyt sitä tuohon noin. Mutta se on löytänyt ton keittiöstä asti, mikä on siis tuolla. Semmonen meidän Nessu on nyt. Siinä se nyt sekoilee. Jaha. Ootsä saanut tarpeeksi sillä? Ootsä saanut tän päivän annoksen sieltä? Jaha. Joo. Sus on sitä nyt ympäriinsä, kuule sitä kissan mittoa. Sun turkki on ihan täynnä sitä. Näin aina pyörii siinä. Mut se on sen tehnyt. Se on, siis, mä en oikein tiedä, miten se on sen tohon löytänyt. Tai hakenut. No niin, nyt se löysi sen säkin. Se meinaa tehdä. En anna sille kaikkea, mutta mä haluan vähän seurata, että miten se touhuu sen kanssa. Älä purase sitä rikki. Siinä on niin paljon siivoamista. Näs! Se on ilmeisesti saanut sitä reunasta vähän auki. Eikö mä taisin leikata sen kyllä silloin, kun sain sitä ekan kerran, niin vähän sen sitä kulmaa, kun mä laitoin sitä tuohon leluun, mikä oli kans siellä. Tohon lepuun. Aika maltillisesti se nyt siinä tekee. Ei se ole rikkonut tota. Mut miten se on saanut ton tuotuun? Miten se on onnistunut? Siinä on semmonen kansi, niin se kansi on täällä. Kansi on näin pitkällä. Se on se kansi. Näin kissa sekoilee. Tuliko mun kissasta narkkari? Hinnalla millä hyvänsä niinkö? Onks nyt hyvä fiilis? Niin. Niin Nessu. Aivan. No joo. Ehkä sä oot nyt saanut tarpeeksi, eiks niin? Sitä on sun pääs päällä. Semmonen Nessu. Joo. Mau.